Ailuskainen. Täältä kuului äsken kummallista ääntä. Musta vaikutti siltä, että Artsi oli lähtenyt. Joo. Täällä on hankala kävellä. Hankala kävellä, kun ei ole lumitöitä tehty mettään tänä vuonna. Joo, tulehan aina kahtomaan. Tule kahtomaan. Missä se isi on? Missä se on? Metässä. Metässä. Katoppas, kun jostakin kuuluu ääni. Mie en tiedä aina, onko siellä vettä miten pahasti. On varovainen. On varovainen, elää mene sinne. Kato, vettä saattaa olla. Vettä saattaa olla. Aila on viisas. Se kyllä osaa varoa. Mihinkä se jäi nyt? Jääkö se aina jummiin se isi tonne mehtään? Ei sitä mitään kuulu, jos se kaatui sen kanssa. Hölmö kun lähti. Hurja kun pitää olla. Tuossa on muuten sydämen muotoinen lammikko. Tämähän on meidän Ailan kanssa meidän rakas metsä. Joten siinä voi ollakin sellainen lammikko silloin. Ei siinä ole ollut sellaista, mutta se on vähän levinnyt tuo joki tuosta tai tuo puro. Kesällähän se oli ihan kuiva, kun ikinä ei ole ollut niin kuiva kuin viime kesänä. Täällä. Ei edes sinä vuonna kun tultiin, 2010 me tultiin. Sillä oli tosi kuuma kesä, mutta ei silloinkaan ollut niin kuivaa. Että se on kyllä jännä, miten viime kesä oli oikeasti kuiva. Ruppee tulemaan tännekin nää. Hei, nyt kuuluu ääntä. Nyt kuuluu ääntä. No tuollahan tuo jo mennyt. Siellä se menee. Siellä se menee. Jos pääsis tässä tähän poluun. Ei täällä kyllä paljon lunta oikeasti ole. Joo. Artsi kävi hupiajelulla. Viime yönä pikkusen lunta sato lisää. Mutta on tää aika vähän luminen maisema verrattuna vaikka edellisiin vuosiin. No, oliko siellä mitä siellä metässä? Hirven jälkiä siellä oli ainakin. Hirven jälkiä? Hirven jälkiä siellä on aika paljon ja sitten jotain muutakin pienempiä. Oliko niiden kauritten jälkiä? Ei välttämättä niitä. Tuolla ainakaan tuolla peremmällä. Joo. Ehkä ne pyörii mieluummin tässä vähän toisella puolella. Joo. Ja siellä otettiin video kuulemma. No niin, tuossa vähän otin sitä No matkalta. Oikeastaan ei ollut mitään muuta kuin
että siirrän tuon metsäkirpun tuohon vaan eri paikkaan pihalle, mutta sitten Niin. käyn tulla vähän akkuun verryttämässä, kun käynnistin sen tuosta. Niin. Se hurjuus jo tapas. No hurjuus tapaisi. Sitten otin kaikki kyyttihalukkaat ja käytin rannalla katselin. Jaa, no hyvä. Hei, no sitten ei mitään muuta. Ruvetaan kahtomaan sitä. Joo. Täällä olemme metsässä vähän kahto, että onko teillä onko täällä hirvi kulkenut vai mikäs täällä on meillä? Tuossa on varmaan joku muukin kuin hirvi. Tulee kyllä puu vasta ihan auttamatta. Eli metsäkirpulla liikenteessä. Ei täällä onneksi hirmu paljon lunta on nyt. Vähän uraherkä oloiset renkaat kyllä. Täällähän on jälkiä vaikka minkä verran. Tuulilasin näkyvyys vähän tuppaa heikkenemään. Mutta mennään arvioon. Onpas täällä paljon jälkiä? Täällä on ei kyllä niin juuri mitään, mutta täällä taittaa hirvet viihtyvät tiellä. Ei se mitään haittaa. Tästä kääntyvä jo takaisin pikkuhiljaa. Tässäkös tätä ympäri heittämään jonkunnäköisen lenkin. Kyllä menee vähän arvion kautta, onkohan tätä mahdollista päästä. Tämä on tässä tie ollut. Joo. Entisille urille pallaa, mutta sitten lämpäristä lämmintä tulee, mutta huuruun menee tuu ikkuna. Olisiko tulee jotain mahdollista tehdä? On mulla tässä tämmönen. Lasinpyyhkijää ei ikävä kyllä oo. Ehkä se on parempikin, ettei sitä oo. Ei näe miten pahaa paikkaa aikaa. Oikeastaan läksin ihan vaan pyörähtämään tänne sillä tiimoilta siirrelemään tuosta pihamalta vähän sivuun, mutta tulipahan nyt sitten käyttöä täällä niin vähän akkulattaan.
mökki jaksaa täällä. Tässä on tämä rantamaisema. Luosta. Tässä ei olekaan paljon lunta tässä rannassa. On melkein niin kuin olematon määrä. Täällähän on mökki niin kutsuvana. Eikös ne nuo verhot on ihan kiinni. Lasketaan vähän päivänvaloa rantamaisemasta. Joo, tämähän on pärjännyt hyvästi tiellä. Pupu Jussikin on kulkenut tuossa rantaa pitkin. Ihan kuusi. Joo, täälläpä ei oo mitään ihmeellistä. Asiat on kunnossa. Mennäänpäs takaisin. Tää vähän turaa. Siinäpä se on. Sieltä se sammuu. Virrat pois päältä. Jes, kiitos matkaseurasta.